Jos tajuton ei vastaile enää, kun ravistelet tai huudat herää. Soita 112, soita 112. Autettava selälleen käännä, nosta leukaa, ojenna päätä. Hengittääkö hän, hengittääkö hän? Paina 30 kertaa, rintalastan päällä ahertaa. Kädet päällekkäin, kädet päällekkäin. Jos vieläkään ei henkensä kulje, nosta leukaa, siraimet sulje. Kaksi kertaa saa suuhun puhaltaa. Painelu ja puhallus jatkuu, kunnes ambulanssin on vastuu. Vaihda vuoroa, jos se tuntua alkaa liian raskalta. Näin voit pelastaa henkiä, jos alat empiä, soita hätänumeroon. Vaik et ehkä osais auttaakaan, pysähdy auttamaan, soita hätänumeroon. Näin voit pelastaa henkiä, näin voit pelastaa henkiä, näin voit pelastaa henkiä.